Punaisen auton perään. Moi. Terppa! Eli me nyt tehdään jotain ihme juttuja. Te näette kyllä varmaan kohta. Haluatko sä ostaa tän viidellä? Hei. Se menee. Se meni kuukautta. Se meni. Joo. Hei, se juna-asema. Nyt se alkoi. Eikö saatana? Eikö sä et viitti noin lähellä olevaa? Hei, tiedättekö missä päin on niinku lähinnä? Sale. Sale on ihan tossa. Tossa. Ai joo. Helpotiivisessa talossa, niin siellä on sale. Okei. Nyt lähti. Ollut joskus, ei oo enää. Roskakaan. Nyt tää alkoi. Hyvän kultaiset kivet. Tässä on tosi hyvä juoni. Okei, no niin. Haluaisitko ostaa hyväkuntoisia kiviä? Milläs mulle, että mä ostan, ei mulla rahoja kannan mukana mun koiran kanssa. Ai jaa, ois vaan maksanut 50. No just joo. Niin, no en mä ois myynytkään, kun nää on niin kivoja. Nyt. Haluaisitko sydänkorkeuksia